Hyvää huomenta. Mun nimi on Puhilaksen Marika ja työskentelen Framin kokouspalveluissa. Mun työnkuvaan kuuluu myydä Framin ja Rytmikorjaamon tapahtumatiloja. Tervetuloa tänään tutustumaan mun päivään. Moi Marika. Moikka. Voisitko kertoa mulle, että millainen sun normaali päivä yleensä on? No, mun päivät on tosi vaihtelevia. Eli aamut alkaa siinä yleensä 6:30-8:00 välillä. Joko niin, että riennän tänne Framille tai Rytmikorjaamolle. Aamuisin on yleensä sellaista, että otetaan asiakkaita vastaan, tehdään viimeiset silaukset vielä tiloihin, mitä on sovittu asiakkaiden kanssa. Ja tavallaan asiakkaiden päivä starttaa sitten usein siinä 8:00 maissa. Sen jälkeen sitten yleensä tuonne ehkä noin 10 asti on semmoista aika haipakkaa. Katsotaan, kaikki tilaisuudet saadaan käyntiin ja kaikki on niin kuin sovittu. Sitten on yleensä aikaa sähköposteille. Puheluita tulee toki pitkin päivää. Sitten iltapäivästä yleensä on vielä, että sekataan asiakkaan kanssa, että on kaikki mennyt hyvin tähän asti sen päivän aikana. Ja sitten yleensä, jos on seuraavan päivän tilaisuuksia, mä rupean valmistelemaan niitä sitten iltapäivästä. Ja yleensä mun päivät loppuu siinä 4-6 välillä, ellei meillä ole sitten iltatilaisuuksia. Hei, moikka Tanja! Moikka! Oliko noin erikoiset ruokavaliot tänään esille tuonne aulaan, vaikka ne ravintolan puolelle? Erityisruokavaliot tulee tuonne aulaan toisiin tarjoamaan. No, mä käyn sanoa asiakkaalle. Kiitos, moikka! Moi moi! One eternity later. No hei Marika taas. No hei Nella. Voisitko kertoa, että kauanko sä oot ollut näissä hommissa ja vähän lisää sun työstä? Joo, kyllä mä voin kertoa. Mä oon ollut 12 vuotta näissä hommissa. Syksyllä tulee nyt täyteen. Ja normaalisti mun päivään kuuluu aika lailla myös tuo meidän Rytmikorjaamo. Tänään siellä ei ole ehditty käydä. Meillä on siellä Euroviisuviikko meneillään, eli siellä on ihanaa touhua tänään illalla varsinkin. Normaali päivä noiden isojen tilaisuuksien osalta sujuu sillä tavoin, että asiakas ottaa yhteyttä, kartoittaa sen oman tarpeensa mulle, käydään läpi päivämäärät, löytyykö meiltä vapaata, ja sitten tehdään se tarjous asiakkaalle. Usein asiakkaat tulee myös käymään tutustumassa täällä meillä, käydään läpi Framin tilat ja käydään katsomassa Rytmikorjaamon tilat. Isoja valtakunnallisia tilaisuuksia järjestetään paljon sillä tavoin, että päiväosuudet on täällä Framilla, aulatilassa saattaa olla messut ja illalliset vietetään tuolla Rytmikorjaamon puolella. Rytmikorjaamon klubille esimerkiksi cocktailtilaisuuteen mahtuu 1000 henkeä seisomatilaisuutena. Sitten jos halutaan illallista pöydissä, niin meillä mahtuu sinne 300 henkilöä. Ja sitten kaikkea siltä väliltä, kaikkia mahdollisia variaatioita, mitä ihmisillä vaan tulee mieleen, niin voidaan Rytmikorjaamolla toteuttaa. Se on semmoinen ehkä niin kuin unelmien paikka, kun se rakennetaan joka kerta, niin siellä voi olla ihan mitä vaan. Eli mulla on semmoisia aika vaihtelevia, vauhdikkaita päiviä, joista tykkään itse tosi paljon. Näen paljon ihmisiä ympäri Suomea, on myös KV-tilaisuuksia ja sitten ihan näitä meidän paikallisia ihmisiä ja tilaisuuksien järjestäjiä. Eli tykkään työstäni tosi paljon. Kiitos kun seurasit mun päivää ja jos sulla on tilatarpeita, niin ota rohkeasti muhun yhteyttä. Moikka!